Usko sinä, kulkivatko lehmät tästä aamulla? Taisin astua johonkin. Huono säkä. Vallan mukana kasvaa vastuuton bordingengilläkin voi toisinaan paskaan astua. Tam. Jaakas, mikäs tuolla on? Ai, au. Oh. Taas minä lensin puksun selästä. Vaikka auton näpeistä karkas koko hanskas. Jos multa kysytään, niin viihdytettiin koko kansa. Nyt naamassa arpikin kaunistus olisi ja hampaat vois uusiksi laittaa. Sattuiko? Ei käynyt mitenkään. Huomaatko, sinulla oli jo onnea. Lammas olisi voinut puskea sinua. Jaksaa kruununsa kantaa, eikä sitä koskaan pois kuulukaan antaa. Vaikka hänen saarnansa suututtaa lampaat, ilman häntä olisi kuuluttavampaa. Kaunis. Kertakaikkisen upea. Isoinen, sinä olet maailman hienoin traktori. Minä voitan vuoden maatilatittelin. Tätä paikkaa kelpaa ihailla. Ai, katson vielä etupihan, että nurmi on järjestyksessä. Ego on ISO, ruoan reikä päässä JFK.